Baari auki vaikka kiska kiinni, baari auki vaikka kiska kiinni, baari auki vaikka kiska kiinni, baari auki vaikka kiska kiinni. Visi taas. Severes. Kylmempon minun poloisen, kylmempon minun sitäkin. $3 fucking miljardia. Nyt onneksi ääniäkin on Euroopan verran, joten koluttavaa täällä piisaa vaikka vuosiksi. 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 Ylissä hudon, surus. Kun ne kakere me tavattiin pissis. Ois sitä arvannut, susta tulee mun hissis. Lihaostos on lihaostos. Sitten ostaa. Hyvät asiantuntijat. Nyt on liha Nauta. Nyt on liha edullisimmillaan, joten sitä voi vaikka lihasta. K-kaupoissa on possuus. Minä olin äsken kuulevinani pyörättää.